Näin sitten tuo lähtö aloittaa järjestäytymisen. Tarvike, varmaan tarvike, erityisesti peltopaikkojen autohuolto, katsotaan.
äitiillä Eetta Heikki. Ja tosiaan naisten näitä kitaa. Se on vielä muuta, että
Tämä on paikallaan ja perässä tuodaan sitten isompaa laitetta liittämään tämän kimpaan kokonaan. Paikallaan, liittämään.
sekä ihmettään tuossa lähikolle. Hirveenpäin kolmakikon on puhuta ihan suoraan hoikialla. Thank you.
Päästämättä. Eli keissa. Varmuuden vuoksi. Tuplahella. Ajettava kuoda ajojärjestyksen etoseen. Ja lapsen alussa 2015. Päällä 8.10. kello 11 alkaen. Osa-kiskiä on tuolla, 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 osa-kiskiä on tuolla
ykkös paikalla, kärki paikalla. Ja perässä kakkospaikalla matkaa sinässä lahtelaisin väreit numerolla 50. Kalle Yrjälä, hyvä polkureisi Suomilla. Aivan oikein.
tästä rikkunaa. Siitä kato. Lähtö 13 ja sitten tosiaan näistä keräilyä. Auto vastaa kerran kataan edellisikaa kaadon jäljiltä.
väärin. Ja nyt aplodit sieltä. Haluan Vatsu-Pekka sanoa tähän jotain. Kai, sitä jotain täytyy sanoa, kun niin harva tullut jotain täällä sanottua. Anna, se on mun vaskooni. Tää on ihan selkeästi Lemmenjoelle ilmeisesti toivotetaan terve menneeksi. Ihan tosiaan niin, nämä vuodet mitä on teidän kanssa olla täällä Kukon Koivussa ja Jokkisrintamalla, 40 vuotta näitä kisoja, vajaa 1500 kappaletta on takana. 54 vuotta autourheilua. Mä pellossa lupasin, että mä tuun takaisin, kun joku tekee 30 kisaa tuossa välissä, mä olen 98 vuotia sitten. Eli kyllä tää nyt riittää ja mä toivotan Päijäsemäen UA:lle, Jokkiskansalle ja kaikille oikein todella mukavia miellyttäviä. Teidän kanssanne ihan oikeesti ollut hieno olla. Ei tätä olisi jaksanut, jos te ette olisi ollut niin hienoa porukkaa. En aio kadota, jos ei luoja ottaa niitä virriä pois. Mutta ehkä täällä mä oon Kukossa vähän havitellut, että mä voisin mennä seuraavassa kisassa vaikka myymään muikkuja tuolta ylhäällä. Siellä näkis aika hyvin tai myymään makkaraa. Eli hyvää jatkoa teille kaikille. Nähdään vielä, ei kadota muuten ja kiitos teille. Jari-Pekka Kurström, viimpi lähtö. Ja tällä hetkellä on
hetkäksi. 49 talous joutuu kolmanneksi. Ja nyt sieltä tulee Liima Hansi. Hansi ja Hansi Jatsi Kutonen. Elikkä Vilman ja Saattamoinen jatkaa. Marvin, that's it.
Ei edelleenkään ihan riitä, että on tuolla laittaa tuolla.
nappulaa turpeinen. Lentitään se kakkospaikalla koulupaikalla kruussilla ja nelosella 54 pikappiin. Kolet. Tuo liikkuu nyt jossakin tuolla. Ja,
Mattila, viidenneksi Virtanen, kuudenneksi Katteikki, siinä onkin Jumatoppi, kokoutu Pekkarinen, ja vielä kokoukseen yksi osallistuja 4-8, niin kuin valoaan. Kahta lähtöä vai? No niin, epävarma, niin tuossa tilanteessa, kun on varma finaalipaikka, aiemmista suoritus, ei kannata jäädä kyllä nukahtelemaan. Kiitos.